aika lailla tasapeliksi Ritamäki Viikseltä. Kiekko on ajatilanteen maalille. Ja nyt tulee ikävästi Kuunikin mailla Markkasta päähän. Peliä ei pistetä poikki ja Suhonen lataa maalin. Markkanen protestoi. Oman pelaajan mailla osuu Markkasta päähän. Pari minuuttia otteluaikaa jäljellä. 4-3 maali Jukureille. Ja nyt käy saipalaiset kuumana. Peliä ei pistetä poikki. Markkasella pysyi maski päässä. Ja se oli käsittääkseni niin pitkään ennen kuin kiekko on maalissa. Ja nyt on Leppä-Alholla selvitettävää. Se oli Kuunikin maila, joka osui ikävästi Markkaseen. Markkanen verkon perukoilla, mutta Jukurit rakentaa tilanteen. Ja Teemu Suhonen huudattaa yleisöä, mutta kuten näette, tuomaristo tässä kokoontuu. Peliä ei vihelletty, poikki maali! Jukurit tarraa kiinni 3 pisteeseen ja osa yleisöstä nousee seisomaan Nikkelissä. Tässä nyt osuu Kuunikin maila Markkaseen. Tuomari huomaa, ei puhalla pillinsä, vaikka pistää sen suuhun. Ja Suhoselle pelataan tilanne kulmasta. Ja tämän jälkeen vasta kun kiekko on maalissa, Markkanen riisuu tuon kypäränsä. Vai oliko juuri ennen sitä? Saipa haastaa tämän tilanteen. Ja kyllähän siellä on. Missä vaiheessa se kypärä lähti todenteolla päästä? On maali! Kyllä vain! Ei onnistu Lehterän haasto. Tuomaristo pysyy edelleenkin kannassaan. 4-3 ja maalitekijänä Teemu Suhonen. Tässä näin helppo. Työhän Suhosella on pistää kiekko maaliin ja jostain siellä rykelmässä kyllä Markkanen on menettänyt kypäränsä. Taipalus siinä oli lähin pelaaja ennen kuin hyökkääjä nähdäkseni. Mutta ikävä dramaattinen maali joka tapauksessa. 2,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Missä vaiheessa se Markkasen maski on lähtenyt? Peliä ei vihelletty missään vaiheessa poikki.